Niin. Missä sä on? Millä sä hiukkunut sitten? Voin kertoa, että Tandem Pete tulee olemaan aika kovaa tästä kisasta. Näköinen, älytön. Pikkuinen koupa. On kuitenkin 5. minarikappi. Tämä on niin sanottu puoli 1 vuosikymmen. Minä voin joutua todettaa tässä paikkaa tällä hetkellä. Tärättäkö Karini mitästä näin? Ne on lasiensa takaa, laittaa korvat kuntoon ja pistää. Tärättäkö sen 7 metrin tuntumaan? Ihan kohtuullisen hyvä, mutta siihen niin Joutsanen suvun kirrouksen eli passaa. Katsotaan mitä tänä vuonna tulee. Hyvin varovainen on, mutta ihan hyvä pomppu. Ottaa hiukan, vai mitä pitäisi tehdä hiukan lisää? Hiukan. Ja Kaikovalle täräyttää sinne. Vuoron 26 Tero Joutsanen. Täräyttää sinne Joutsanen kirrouksen. Nyt ei kaadu kyllä persieltä. Hevosvarmita itselleen saappaat ja lähtenyt sitten. Nyt täällä mäkeä vielä päässä ja mies oli vakavoitunut vähän virkamiestyyliin. Mitä on näyttää tänä vuonna? Oi. Poskipuu että sattuu kanttiin vaastikin. Mitään virittää. Hehe. Antti Kuisma. Ja siellä Lauri ja Sikainen tulee. Mihinkä Lauri tulee? Massinen tulla sieltä niin ja katsotaan minkälainen täräytys tulee. Rauhallisesti Massinen ottaa ensimmäisen kierroksen. Sivusta myös harrastaa yhdistettyä. Katsoo mitä Anttila tänä vuonna lähtee tästä legendaarisen Minisis-kapissa, kun Aaltoma järjestelee. Tyylikkästi tulee ja vetää pitkälle kyllä Antti Tuulitti jo silmalle. 5.75, kyllähän se on. Hallari on kiristetty mittoihin. Ei tänne toivottavasti ei käynyt pahasti. Hyvä mies nousee sieltä. 2 euransa jo eheyttänyt nyt pakettiin lyönyt Mikko, joka tulee tyylikkästi vetää tosta noin, mutta kuinka pitkä? Katsotaan mitä. Hyvin tulee. Vähän orjahtaa, mutta hyvin tulee. Varoita PA-vehkeitä. Teillä on minisukset meikäläisiä. Kaatusit! Hai niinku ylämässä oli niin. Tallistui silti yleiseen vielä. Ja lähtee tyylikkäästi ja tulee tyylikkäästi. Oi, mutta kaatunut siinä vähän rupesi jännittämään. Se kuntoon. Muutamin vuonna on nähty aika ilmiöväisiä loikkeja. Ja nyt tullaan pitkälle. Hirveet ei hetkytä. Peter Kukkonen! Olet itselleen kisapapin leiman tässä hommassa, mutta katsoo miten Petterille tänään käy. Ensimmäinen hyppy. Oi. Joutsenelleen menee, mutta 7.25. Annahan kuki kuulua nyt mitä on mielen päällä. Mulla vituttaa aivan sikana. Vanha kokenut urheilija näissä miniskisissä on 5 kertaa, niin sorrun yliyrityksiä. Mulla oli aivan vitusti tehnyt duunia, kun on vuon paino. Jyri Karjalainen, siellä pitäisi olla tornissa. Pyrkät tullaan, tullaan. Usko siihen, mitä ökö näyttää. Tällä tavalla käännökselle sieltä fysioterapialle. Rauhallisella tyyneydellä lähtee sieltä ja täräyttää. Hieman horjattaa. Pyrstää tuli 6 metriin. Tässä alkaa näyttää, että se 5,5 metriä on tällä näin, mutta lavahan nostettiin tuossa äskeisessä vaiheessa. Ja Lauri tulee sinne. Voi Lauri. Menikö ranne? Kyllä oli vähän savevalla. Jopa tulee. Kuinka Tuppurainen tekee ihan Jyväskylän pimenevässä illassa. Kesä on tullut, mutta vanha kunnon Axel veti. Ja kyllä tuosta saa varmasti pisteitä. Jos pakilla liukkuu, niin silloin saa aina pisteitä. Hyvä äijä. Ai. Ensimmäinen hän rikkoo jään. Kyllä tuollakin pääsee ja kultainen minisukilpailu päällä tällä kisoissa. Tänä vuonna olisi käynyt sekin vessoille, mutta miehen elämään. Katsotaan nyt kun pomppu lähtee sieltä. Katsotaan, mutta raiskaisee tuohon. Ja Okselial muistaa sitä legendaa. Siis kannustaa katsomassa tässä näin, onko se iso veikka. Minkälaisessa kondiksessa tänä vuonna? Miten saatte Einar Uusek, number 9. He turned down on his ass.
Aika synkät musiikista. Ja Lordin kahdissa. Karavirta tulee sinne. Hän oli myös ensimmäisellä kierroksella. Ja sieltä se on sen verran muuttunut, että tukka on lyhentynyt ainakin 4 metriä. Katsoaminen pompulla lähtee tästä 2007. Let's see guys. Alright, good one. Oh, Timothy Joutjärvi. Joo, Joutjärvi tulee. Joutjärvi! Congratulations! Taking care of this the next year. One will be box for single competition 2008.